Moikka vaan kaikille, tässä videossa me pelataan Digging a Hole-peliä. Mä oon pelannut tätä joskus ennen. En muista milloin. Jonkun verran, jonkun päivän. 20 päivää. Vanha peli. Voi sen sanoa. Jos pattit loppuu, niin mä räjähdän. Jes. Tästä. Tästä. Tässä eikö tässä alussa ole paljon? Inventory is full. Okei, sit se oli tänne. Saadaan aika paljon. On tänne. Battery full. Mä lennän korkealla. Tai tavallaan hyppään korkealla. Tänään mä käyn mökillä. Siitä tulee ehkä video. Ehkä pari shorttia ja ehkä joku pitkä video. Se tapahtuu kohta, sit kun mä lähden. Mä käydään joka se kirjastolla syömässä, kun siellä on joku, että lapset saa siellä ilmatteeksi jotain ruokaa. Joo. Onks toi hiili? Waterlow. Ei se oo vielä, ei se ihan vielä. Koali. Kuinka paljon koalista se? Joku 2. Katsotaan se täältä. Koalista 1, x 2, koalista 2. Sitten tästä naps. Tää on noitosta. Näin. Sit mun pitää kyllä päivittää. Tää iso väli. Se on 20 senttiä. Niin se vaihtuu ihan muotokin. Tsekauta. Miten tää menee. Nyt paljon paremmin. Menee isosti. Tosta. Mutta mä olisin voinut päivittää mun ilmeviä. Päivitin mäpä ilmeviä. Ei riitä. Taas. Inventory maksaa 6. Ja mulla on 4.
Pitää olla tarkkana. Okei. Tässä menee hetki, koska minä en osaa pelata. Kyllä osaa. Näitäkin voisi köypiä. Hyvä. Naapurit. Sun piha on vähän hienompi kuin mun piha. Tai teidän pihat on hienompi kuin jotkut. Koska jätti on niin kuin taas tulee, jos tälle videolle tulee 5 tykkäystä, niin tulee osa 2. Tai 2 tykkäystä on hyvä. Tulee osa 2. Sitten seuraava video tulee 3. Jos tulee 3 tykkäystä, niin tulee osa 3 ja sitten niin edespäin. Tykkikää niitä tykkäyksiä. Pamauttakaa siihen ruutuun koko ajan. Jos tulee 10 tykkäystä tällä videolla, niin tulee 10. Ja siis silloin 10 jakso, jos tulee tälle videolle. Ja tehdään, jos tulee kuinka monta tykkäystä tää video saa, niin monta jaksoa mä teen tästä. Olisiko se hyvä? Mä pääsen enää pois täältä. Mä pääsen. Tästä naps. Aika hyvin tuossa oli rahaa. Tästä. Täältä eteen sitten. Nyt mulla on ehkä hyvin. Täältä ei päästä pois. Pikkusesta kolosta. Mikä toi oli? Ironia. Okei, aika hyvä.
Tää YouTube-videoiden tekeminen on ollut aina yhtä rankkaa. Mä edelleen ihmettelen, miten tää tulee näin nopeasti käteen. Napsiat 22 €. Tarpeeksi ehkä. Se ottaa jotain parempaa, mutta ei ollut. Tästä katsoin pakkoa videon. Niin. Ja täytyy katsoa sen videon, koska se on kaivannut koko alueen ihan pohjasta saakka. Tsekatkaa täällä on tällainen. Täällä on täällä iso kivi, jota ei saa mitenkään. Mitä niistä yksi juttu ei? Tää video loppuu tää joku 15 minuutin pitkäs varmaankin. Täyteen. Levelee. Niin. Nyt on niinku tällainen niinku hyvämpi. Hyvämmän näköisiltä tsekkaat. Miten tässä oli? Mitä? Ei tää... Kuka tää peli on tehnyt, niin ei oo... Mitä ihmettä? Siis oikeesti. Mä kännykän pistää ihan vähän isommas. Nyt mulla on 12 slottia. Katsokaa. Onks se tyhmää? Tästäkin pitäis jossain löytää tästä koulupista paljon. Nee. Oikeesti kun on nimi näin nopeasti täynnä. Mun patterikin loppuu. Tää video loppuu. Tää on 30 sekkaa, mulla on vähän kiire. Nopea. Tästä tulee ehkä osa kakkonenkin. Tai kolmonen tai nelonen tai vitonen. Tätä käy sitä mitä mä sanon. Kun niin ykkösen tälle tulee monta osaa tästä videoa. Ei pitkä. Ehkä 2 päivässä. No niin, tää video loppuu. Joo. Muistakaa tilata ja tykätä tästä kanavasta. Mä teen näitä videoita
Mä oon tehnyt näitä videoita, pitäisi joku, en muista, joku 7. Tää on nyt ehkä mun 8, mutta teille kai tykätkää